Varmasti meistä jokaiselle on sattunut hetkiä, jolloin mietimme, olemmeko tarpeeksi sairaita hakeutumaan terveyskeskukseen. Mutta tuolloin jäämme empimään sitä, jaksammeko odottaa ja maksaa palvelusta. Minä olen Emmi Puolakka, sosiaalialan opiskelija, ja olen tänään saapunut Helsingin Itäkeskukseen. Itiksen ostoskeskuksessa toimii terveyspysäkki. Terveyspysäkki alkoi alun perin projektina, mutta on ollut todellinen menestystarina ja vakiintunut osaksi Helsingin sosiaali- ja terveyspalveluja. Terveyspysäkki on Helsingin kaupungin sosiaali- ja terveysviraston järjestämää toimintaa. Eli tämä on tämmöinen terveyspalvelupiste, maksuton asiakkaille. Ja nimenomaan painotetaan tämmöistä sairauksien ennaltaehkäisyä. Tänne voi tulla kysymään ihan mitä vaan terveyteen liittyvää, jos joku askarruttaa. Ei tarvitse olla mikään iso kysymys, ei tarvitse varata mitään aikaa. Meillä on tuossa terveyspysäkin edessä tuommoinen standi. Siinä meidän teemapäiväläiset esittäytyy ja siellä on erilaisia esitteitä ja tiedotteita terveyteen liittyvistä asioista ja tapahtumista. Eli meitä on ihan kolme pääsääntöistä terveydenhoitajaa täällä. Ihan joka arkipäivä ollaan siis me kolme täällä töissä ja sitten meillä myös on terveydenhoitaja-opiskelijoita harjoittelemassa täällä. Ohjataan erilaisiin palveluihin, jos täältä ei voida auttaa. Voidaan kertoa, että mistä sitten saisi apua. Ja ihan elintapa, neuvontaa, ruokavalio, liikunta, monista eri asioista. Voidaan antaa vinkkejä, mutta sairaudenhoitoa meillä ei ole. Eli sitten me ohjastaan sinne terveysasemalle, jos on jo joku ongelma. Tämä on ihan kaikille kauppakeskuksessa kävijöille, eli ei ole mitenkään erityisesti, että meillä on ihan lapsiperheistä vanhuksiin, mutta toki täällä sitten päiväsaikaa liikkuu paljon vanhuksia, että, tai vanhempaa väestöä sanotaan näin, että heitä on täällä kävijöinä sitten. Tehdään erilaisia mittauksia. Asiakas on kiinnostunut, mikä on verenpaine, verensokeri. Jos niitä ei ole koskaan mitattu tai pitkään aikaan, niin voidaan mitata niitä. Sitten tupakoijille on erilaisia keuhkomittauksia. Sitten ihan pituus, paino, vyötärön ympärys, tämmöiset, mitkä kartoittaa sitä yleistä terveydentilaa. Noin 40-50 päivittäin käy ja vaihtelee tosi paljon. Meillä järjestetään teemapäiviä. Niitä tulee pitämään erilaiset järjestöt ja liitot ja sosiaali- ja terveysviraston erilaiset toimijat. Esimerkiksi palvelukeskukset, tupakkaklinikka, neuvolasta on oltu meillä pitämässä teemapäiviä. Eli jokainen järjestö esittelee omaa aihettaan. Esimerkiksi Keliakialiitto kertoo keliakiasta sairautena ja miten keliakiaa hoidetaan, ruokavaliosta, tutkimuksista, vastaa asiakkaiden kysymyksiin niistä. Mielenterveyden keskusliitto järjestää mielenterveydestä, Uniliitto unettomuudesta kertoo ihan laidasta laitaan. Sitten on omaishoitajien keskusjärjestö Polli, joka tulee tänne kertomaan omaishoitajuudesta ja siihen liittyvistä asioista. Sitten on palvelukeskukset. Helsingin kaupungin palvelukeskukset kertoo omasta toiminnastaan. Roihuvuoren, Kontulan ja Myllypuron palvelukeskukset. Paljon kansansairauksia, diabetes, verenpainetauti, jota pystytään hyvin ihan tämmöisellä yleisellä terveysneuvonnalla niin ehkäisemään. Ja ihmiset on hirveän vastaanottavaisia, ainakin he, jotka tänne tulee, koska he tulee vartavasten jotain asiaa varten tänne itse ovat ohjautuneet. Näistä tiedotetaan tuolla Helsingin kaupungin verkkosivuilla osoitteessa www.hel.fi/terveyspysäkki. Sinne me päivitetään teemapäivät. Lisäksi Facebookissa sinne laitetaan teemapäivät. Ja sitten meillä on ihan semmoinen teemapäivän luettelo, mitä jaetaan täällä, niin sen voi tulla aina hakemaan sitten päivitetyn version. Näkisin kyllä, että tulevaisuudesta on ihan tärkeä asia ja nimenomaan tämmöisissä paikoissa kuin kauppakeskuksissa tai muissa tämmöisissä tiloissa, missä liikutaan paljon päivittäin, että se on helppo mennä ja saada se apu